Kolmosmatto. Siellä ottelu päättyy, voittaja Rita Rantonen, Harjun Voima. Sitten kolmosmatolle ottelu numero 166, Alba Černiavskaja, Nakkalan Paini-Ilves, Aino Setälä, Helsingin Painimiehet. Parikymmentä ottelua vielä ennen sitten sitä tunnin taukoa. 184 on viimeinen ottelunumero, nyt siis 166 meni tuonne kolmosmatolle. Kolmosmatolla ottelu päättyy, siellä voittaa Alba Černiavska ja Nakkalan Paini-Ilves. Kolmosmatto 167. Noomi Wahlroos, Vaasan Toverit, Helle Wallin, Vaasan Toverit. Kakkosmaton kamppailu päättyy, voittaja on Oona Pekkarinen, Vaasan Toverit. Kakkosmatto 168, Ekku Tarkkio KV, Juho Takala, Ilmajoen kisailijat. Ykkösmatolla ottelu päättyy myös, siellä voittaa Fina Ylämäihäniemi, Tampere Predators. Sitten ykkösmatolle 169, Roel Luostarinen, Järvenpää Voimailijat, Sultan Kustov,